Testistä. Vilkka juotaan julkinen metsämarja jogurtti. Onko hyvää? On vähän maistuu tuo jonkunnäköinen vehnä tai makuinen. Sehän on rukiinen. Joten, mutta ihan hyvää. Ihan aika halpaa toi, millaisen nyt euro 60 maksaa. Ihan semmonen perusjuotava jogurtti. Ihan 4/5 annan arvosanaksi. Ihan suositeltavaa. Okei, paljonko maksaa? Ja 1,60 €. Hintamääräsuhde ei ole perseestä. No, ei se nyt sillain. Tässä on 500 grammaa ja rasva 0,9 niin edespäin. Rasvoista me emme piittaa, joskaan mä en piittaa. No en mäkään, se on tässä lukitelemaan. Joo. Ihan vittu sama. No, näin siis tällä Vaikka emme kertaa. ole fätiä. Näin siis tällä kertaa.